kirjaimellisesti vauvasta lähtien. Linda on tehnyt mittavan kansainvälisen uran viulistina ja asuu nyt Tukholmassa. Pete Eemeli Parkkonen on pihtiputtalainen laulaja, joka osallistui Idolsiin vuonna 2009. Alla on liutahittejä, joista jättimäisin on kohta 100. Hänet tunnetaan väkevänä yleisömagneettina Suomen suurimmilla festareilla. Kappaleen liekinheitin ovat kirjoittaneet Antti Riihimäki, Lauri Halavaara, Vilma-Alina, Linda Lampenius ja Pete Parkkonen. Lavashowsta vastaa UMK-tiimi Ari Levelä, Reija Väre, Sergio Haen, Juha-Matti Valtonen. Ois viisaampi häipyttää, miten tunteet vois jäädyttää. Sä oot. Samas ilmas, savuilmas, etin ihmisjoukost sun. Puhut muille, sun tuttuille, oot ku et ees tuntis mun. Vähän outoa, et sä kato mua silti, ku viime yönä et saa must käsiä irti. Vaik sä sun tuntuu, niin se hyvältä tuntuu. Ois viisaampi häipyttää, mut tuleviekin leikin. Miten tunteet vois jäädyttää, kun sä oot liekin heitin. Oh, sä oot parhaa. Sä oot parhaa, oot niin kuva, mut jää kylmää. Sä oot. Parin iltaan sun kisaa, voi ku ihminen kuolla kiimaan joo. Aina kun ollaan iho vasten, mä saas vammoja paloja asti. Outin luotsakot ja ylikasteet, kun sun tie taas vie. Ois viisaampi häipyttää, mut tuleviekin leikin. Miten tunteet vois jäädyttää, kun sä oot liekin heikin. Oh, sä oot parhaa. Sä oot parhaa, oot niin kuuma, mut jää kylmää. Sä oot. Meidän olisi viisaampi voittaa tää. Hymyilee, tää meni hyvin. Siis toi Lindan katse tossa kiimakohdassa suoraan kameraan oli täydellinen herkku. Onks tää oikeesti tuulinen? Yes, Tää? yes. Nyt on Joo, ja me en käyttää. tosta viulusta enemmän kuin yksissäkään vedoissa aikaisemmin. Se Mitä tarkoittaa, että oikein? Linda veti täysillä. Pete oli upea. Finland, but I don't speak a single word of Finnish, but I felt every single emotion. And that's part of the magic of Eurovision. You don't need a dictionary to understand the music because it speaks right into your heart. Oh, absolutely. Tonight we have a fantastic mix. Many artists chose to sing in English to connect to audience all over the world, but we're also celebrating so many beautiful entries in their unique languages. Bangaranga, jalla jalla, 1, 2, 3, ja. Exactly. This year's entries are performed in 24 different languages. That variety makes this contest so super special. We're not just celebrating 70 years, we're celebrating different languages, different cultures, and completely different sounds. Because diversity is the heartbeat of Eurovision.